Tiedä, saadaanko kuhin vielä, mutta siellä kävi Granlundi vähän tökkäämässä, siellä Deenerikin veti melkein niin kuin siinä ja siinä, niin kuin olisiko ollut jäähyn paikka tilanteen jälkeen, tökkäs siellä vielä nuri, että nähdäänkö me, että ei tässä ole taklaus, tämä oli hyvä taklaus vielä, mutta tämä tulee nyt, tässä lähdetään pois, Deener on numero kakkonen tuossa jokeritte, niin siitä kyynärpää päähän, toi on ihan selvä jäähyn paikka, että ja tuonne vähän niin kuin turhautunut, tietysti tänään Granlundi ei ole niin kauheasti ollut esillä ja ollut vaikea pelissä kuin joukkueella, niin hän tietysti vähän pelas kovuttaa. Toisaalta ymmärrän tonne, että on meinaa itsekin aika monta kertaa tehnyt samaksi.